Morjens. Tänään olisi vuorossa tommosen JCP Fast Trackin nostolate-sylinterin vaihtohomma. Tilasin Purkupojat Oy:ltä semmosen vereksi parempi kuntoisen sylinterin. Niin ajattelin kokeilla sitä tänään vaihtaa. Aikaisemmin vähän yritin, mutta oli tappiin vähän lujassa. Tää pyyhkäsä tonne 5 kilsan päähän hallille sitä irrottelemaan. Joo, se olisi noista tuo vasemmanpuoleinen, niin se pitäisi vaihtaa, mutta tappi on tuossa alapäässä vähän lujassa. Sekeri lukkosokka on jo pois siitä, mutta ei vaan tappi liikuntakaan lekoutta. Eikä piti hirveästi hakata, ettei se rupeaa leveää tuon päälle. Mutta lähdetäänpä matkaan tästä. Siitä se lähtee. Joo. Matka alkaa. Niin. Tästä nyt mennään. Ei 5 kilsa saa kovin pitkään menettävä. Tuuttiin niitä heilahti. No niin, sisällä hallissa. Siitä se alkaa. Nähdään vähän jotakin irrotteluainetta sinne. No joo, puoli tuntia siinä, vajaa puoli tuntia äheretty ja tommosen letkutunkin laiton tuohon 20 tonnia pitäisi tuokin painaa ja semmonen umpitanko tossa on vastassa, niin se näkyy vaan taipuva ja tappi ei kyllä inahakka ja vaikka sitä nyt vähän korvakoita vähän koittaa lekolla hakata, niin ei lähde, että varmaan otettava järeämmät konstit vielä käyttöön. Ei auta, kun halkasta holokkia ja akseli katkaisi. No niin, raivattiin vähän holokkia pois tieltä ja kaivaminen jatkuu. Noin, nyt siitä on akselista pätkän välistä, että eiköhän tuo sylinterinkin siitä saa ja pitää varmaan varsin kokeilla, että liikuuko noista akseleista kumpikaan. Niin jos alkaisi saamaan liikkeelle, niin tarvitsisi paikallaan hitsata takaisin. Sen verran vielä juuri siitä, että moni joka ostaa jotakin vehettä, niin se sitä tarkastelee. Tätä on hitsattu. No voi herranen aika, jos niitä ei olisi ollenkaan hitsattu, niin eihän ne osat olisi kiinni tehtaallakaan pysynyt. Pakkoa niitä on hitsailla välillä jo. Ei se sillä pilalla ole. Toinen asia, auto-ostaja joku, että tämähän on maalattu. No osaa se saatana melkoinen ruostemöykky, jos sitä ei koskaan maalattu. No niin, alapäästä sitä jo saisi sylinteriä irti, vaan on paha yläpää melko jumissa, että on väännetty ja taljattu ja hakattu. Yritys jatkuu. No niin, nyt on homma vähän edennyt. Ylhäälläkin rupesi pikkuhiljaa liikkumaan. Piti tommonen kiilan leikata lootusta ja alkaa hakkaa väliin. Sitten on letkutunkki välissä ja vielä ketjutalia vettää sylinterit tuosta päästä. Että nyt siinä on kyllä voimaa pelissä. Ja nyt kun sitä on vielä vähän tapinpäätä takonut, niin onpahan se siitä lähtenyt antautumaan. Pikkusen ollut haasteita. Tuo letkutunkin pirulanne tuosta lipsahti jo kerran välistä ja putosi öljyasti ja roisku öljyt siinä. Piti ruveta vähän öljyntorjuntahommia välillä. Niin. Mutta joo, ei mitään. Kyllä se siitä taitaa onnistua. No niin, kaikkien hämmästykseksi niin sylinteri on nyt sitä lähti lopussaan irti ja pikkusen lujassa oli, että tuommoinenkin mullisilmä tuolta niin oli melko murusiksi meni, kun sitä pieksi ulos sitä, mutta lähti kuitenkin. Siinä pötköttelisi uusi tuossa paketissa, että tässä vaiheessa tietenkin hyvä aukaisen ja katsoa kohta, että passaako se.
Mutta mikä on kaikista tärkeintä remppamiehelle, niin siinä olisi jakkara ja pöytä katettuna, että pitää ruveta kahville välillä. Ja sen verran voi kertoa, että tuo eväskassi logo, niin sieltä se meikäläisen leipä tulee, että nämä romut tässä, niin ne on pelkkää harrastusta. No niin, nyt on tunkattu ja hiottu ja nyt se jo alkaa tapit liikkumaan täällä jo ihan jo helposti. Nythän tämä loppu on pelkkää nousuhumalaa ja orgasmia. Ei kai siinä, näin luulisi ainakin. Nyt on sitten räikässä napsautettu kiristysasentoon nappia. Eli toisin sanoen niin lakannut tämä kassausvaihe tuossa. Ja piti vähän seevailla akselia ja ajattelinpa se hitsata täräyttää ennalle ja hioa se semmoiseksi mukavaksi. Pilteemään tuolla manuaalisorvilla tuosta pyyhkäsin 100% pois tuosta pinnasta, niin vähän helpommin saa sen takaa sitten. Siitä se lähtee. Kohta nähdään miten menee. Saumathan pitää kuvata. Tarkastaa, että sillä että ei ole mitään juurivirheitä, niin kuvataanpa nyt tämä sauma tässä. Näin se on juuri kuvattu sieltä, että ei mitään. Hitsataan pintaan asti. Niin, siinä se täyttyy. Ajattelin, että katsotaan nyt porukalla, kannattaako tätä enää jatkaa, mutta annan todennäköisesti itselleni luvan jatkaa tämä loppuun asti tämä hitsailu. Sitten vielä lopuksi tuo holkki pitää hitsata kans yhteen. No niin, akseli olisi yhtä puuta jälleen. Siinäpä. Hitsataanpa holokki. Ja holokki on hitsattu kanssa. No. Kyllä. No niin. Siinäpä olisi osat olisi niinku valmiina nautittavaksi ja kasattuna uuden veroset. Ei saa edes mateekolta vastaan. Toki onhan niitä nyt hitsattu, mutta ei kerrota kellekään. Ja siinä välin, kun nuo vähän jäähtyy tuossa, että kestää ruveta koskettelemaan, niin pitää varmaan pikku väliin kahvit tuosta näpätä. No niin. Niin se näyttää, sinne se nyt vaan menee. Akseli vielä vähän matkaa kopistellaan ja eiköhän se siitä. Ainakin se nyt vielä kohtuullisesti sitä menneet. Nyt se pitää ruveta kohistelemaan taas tuohon sylinterin kanssa. No niin, siinä se nyt on. Kaikkien hämmästykseksi. Ihmetyttiin vaan, että miten se vanha pysyy paikallaan, kun oli niin löyhäs. Mutta niinkö, jos totta puhutaan, niin monesta varmaan tämä näytti hirviä hankalalle tämä operaatio. Todellisuudessahan tämä oli vielä helvetin paljon vaikeampi. No niin, ei muuta tähän, että lähdetään kotiin.